Video hauskaa, mutta niin, että opitaan myös samalla näitä myynnillisiä asioita. Hei, no niin, sitten mennään. Morjesta, mä oon Kosken Peter, mä oon täällä Versulle kouluttajana. Mä oon toiminut täällä 5 vuotta, tuun kouluttamaan myös mahdollisesti teitä. Kurssillahan käydään hyvin monipuolinen kokonaisuus myyntiin liittyviä asioita. Eli lähdetään liikkeelle myynnin perusteista, mitkä pätee myös täällä meidän ulkopuolella. Mutta se katsotaan myöskin se, että miten nämä myynnin perusteet pätee tähän Versureen nimenomaan. Ja katsotaan sieltä, että aina miksi tehdään jotain asiaa, miten tehdään se ja loppuun päästään treenaamaan aina sitä kokonaisuutta. Ei tietenkin kukaan voi olla seppä niin syntyessä näissäkään hommissa, vaan opetellaan perusteet siellä kurssilla ja sitten lähdetään viemään niitä sinne kentälle. Ja pikkuhiljaa tullaan paremmaksi koko ajan siinä mittaan. Käydään siellä läpi eikä vähän meidän tausta, keitä me ollaan. Sitten mennään tähän ovityöskentelyyn ja loppuun me katsotaan myöskin vähän, miltä se tapaamisen jälkeen näyttää. No, kurssin tavoite. Hyvä kysymys. Me opetetaan se perustavanlaatuinen myyntiteoria, minkä kautta voi sitten lähteä tulevaisuudessa kehittämään sitä omaa myyntityyliä. Meillähän on oikeasti siellä hyvä meininki päällä. Välillä tuppaa lounaatkin vähän venymään, koska on niin paljon hyvää keskustelua siinä. Video hauskaa, mutta niin, että opitaan myös samalla näitä myynnillisiä asioita. No niitä on 3. Ne on myynnilliset, teknilliset ja tunnetason haasteet. Eli myynnillisesti ei välttämättä tiedetä, että mitenkään niin lähteä myymään sitä meidän tuottamaa palvelua ja laitteita. Toinen on tekninen, eli ei tiedetä välttämättä kuinka nämä toimii, että kuinka niistä voi kertoa. Ja kolmantena se, että nämä tunnepuolen asiat, eikä tiedä, että onko siellä vaikka, kun menee oville, onko pelkoa tai vastaavaa. Esihenkilönä me otetaan kaikissa näissä tilanteissa, oli haasteet ne tahansa. Ja tässä on todella vahva tuki meiltä kouluttajilta, coacheilta, tiimiveteiltä, sales-managereilta. Kaikki tukee tässä alussa varsinkin. Myyjää todella paljon ja mennään yhdessä tuonne kentälle tekemään töitä. Itse asiassa. Tässä oltiin viime viikonloppuna tuolla Tampereella kollegoiden kanssa ja siellä meidän myyntipäällikkö kertoi mulle, että tämä on mun viimeisen kurssi ja sieltä oli heti, kun oltiin päästy kurssilta perjantaina oville ja kentälle, niin oli syntynyt 2 ihmiselle 2 kauppaa heti ensimmäisenä päivänä. Tietenkään ei ole yleistä, mutta nyt tapahtuu. Että on solidaarinen kurssi, paljon hyvää palautetta tähän opilliseen sisältöön. Että on moni ollut yllättynyt siitä, kuinka laaja ja kattava tämä meidän kurssimateriaali oikeasti on. Ensinnäkin myynnin täytyy kiinnostaa. Sä oot tavoitteellinen henkilö, joka tekee töitä, koska eihän ne kaupat sieltä itseksensä tule niin sanotusti. Se intentio pitää olla olemassa, tavoite pitää olla olemassa ja myöskin etsii sellaista työtä, mikä on merkityksellinen, koska tässä kuitenkin suojataan ihmisten koteja ja yrityksiä. No, lähtökohta on se, että on ihminen ihmiselle. Me ollaan kuitenkin siellä muiden ihmisten kanssa tekemisessä, että se on lähtökohtana. Et ei tarvitse esittää tässä mitään sellaista, mitä ei ole. Opettele aina se sanottava asia, ettei tarvitse sitä liikaa imperisoida tilanteissa, tietää vaikka tapaamisella, että miten tämä tietty laite toimii ja mitkä sen hyödyt on, että ne voi kertoa suoraan sitten selkeästi sillä asiakkaalle. Ensinnäkin nukkukaa hyvin. Tässä on tosi paljon tietoa. Toinen, ottakaa muistiinpanoja ja kolmantena pitäkää kunnon keskittymiskyky koko ajan siellä kurssilla, ettei mene tieto ohi. Hei, jos kiinnostaa myynti ja ura Versurella, ei muuta kuin versure.fi/ura. Mene sinne, sieltä löytyy lisätietoa. Hyvä call to action. Nyt te menette kaikki sinne, kun näette videon.